Linta. Menikö linta? Linta. Juu. Saiko tätä pauselle? Saiko tän pauselle? Saa sellaista. Eiku ei syys sisään, eiku? Empty. Ei vissi, en mä uskalla painaa pausin. Mennään. Mun kännykällä ei saa persestä. No niin. Mä pistän. Joo, ei tätä saisi siis paussilla. Vitsi kun mä vettiin tälleen, niin mä kohta vielä ihan ympäri. Tuommoisella paskalla pyörä. Joku Simo tulee kohta ja kallistuu. No niin. Nyt sä viet. Siellä hyppäristä se veti. Pieni hyppyri, mutta ei lujaankaan. Sitten kun tätä voit zoomata. Zoomaus ei onnistu, kun kuvaa kokoon. Suuren. Ja siellähän se on. Vedetään tämmöistä pulkkelipyörillä mäkiä alas. Ehkä tonnekin pitäisi vetää tuolla kanavia. Täällä takanakin mäkiä. Autoja ihan vitusti. Luistelemassa ihmisiä ihan vitusti. Ja hän sieltä tulee.